koska jos pelastuslennossa niin tähtää suoraan siihen pelastettavaan kohteeseen, niin sitten se avaruuspuku, ne tyyppi on kohta niin kuin tuulilasissa. Okei, siinä on heti kontakteja sun vieressä. Valkyrie ja sitten niinku Reclaimeri. Reclaimeri oli se iso alus ja toi Valkyrie on tota noin niinku laivaston pudotusalus. Se on about kilsan päässä seusta. Sä olit ampunut sen. Joo. Tästä tulee mielenkiintoista. Koska mä joudun käytännössä... Joo. Täytyy nyt tykittää nää kyllä tästä alas ensiksi, niin kun mä pystyn pelastamaan. Sitten yksi tapa on se, että viedään... Ne houkutellaan pois. Ne hoidellaan yksi kerrallaan. Olisipa minulla tykkitornissa joku. Raidetykin tarvitset sinne. Tässähän pystyy siis vahingoittamaan niinku... mä menetin toisen moottorin. Muuten hyvin menee. Reclaimeri. Trisklanser miss. Kolmekymmentäkahdeksan kilometriä, 14 kilometriä. Mä kuitenkin yritän pelastaa sut. Okei. Taksi tuli tänne. Sivuovi tai takaovi, kaikki on auki. Hyppää tykkitorni. Se meni yllättävän hyvin.
Meitä puuttuu yksi moottori, niin mä sanoisin, että mennään Port Wrestlerille. Siis niin kuin mä totesin, tää on ihan pahuksen luotettava alus. Sen lisäksi tää ei myöskään enää patko ympärinsä, vaikka toinen moottori onkin rikki. Siis meiltä puuttuu se vasemmanpuoleinen moottori ihan täysin. Niin. Mutta siis tää on vähän niinku tämmönen muovilentokone. Tästä katkee siipiä ja ne liimataan vaan takaisin. Silti lentää. Tää on niinku toteutettu niinku venäläinen taisteluhelikopteri suunnilleen samalla logiikalla. Näissä on ihan hyvin hadaniitti itse asiassa näillä planeetoilla, tai kukkuilla siis. Joo. Okei, Grimheksi on 18 kilometrin päässä. Joo. Serveri lakia pikkasen. Tää on näitä tilanteita, tää sinin reaktiota taas niinku. Okei. Valmistaudun reagoimaan. Tuo asteroidiin tehty tommonen kaivososama. Aaaa! Niinpä onkin. Mä olin vaan silleen, että tuolla on jotain tyyppejä, että mihinkähän päin me ollaan menossa, mut aivan! Tuohan on aika... Tää on aika hyvin piilossa, kun ei niinku silmä ei ole harjaantunut katsomaan tätä. Tossa vaan niinku leijuu tyyppejä. Mitähän ne tekee? Salvakea aluksia esimerkiksi. Missä se laskeutumisalusta oli? Okei, tossa on se. Yksi yhdellä sivulla tällä näitä hangareita. Joo. Joissain paikoissa kun on silleen niinku... Silleen kahdella sivulla, että ne on ihan jotenkin vastakkain, niin mä oon välillä mennyt sinne niinku väärälle puolelle. Joo. Mut silleen... Sitä ei ole niin helppo katsoa siitä, että mihin täsmälleen se nyt osoittaa. Joo. Noi näytöt on ihanat. Joo, tästä voi tosiaan niin kuin oman alukseni tallentaa. Joo, ei kun noi tulee ylhäällä, mikä näyttää tuommoista... Joo, noita. Silleen vähän on paikat rempalla. Joo. Eli medikaali on tosta suoraan eteenpäin. Voitaisiin käydä vaikka se katsomassa. Tämä vaikuttaa hyvin lupaavalta. Hello. Hi. Let me know if there's anything I can help you with. Thank you. You can always use your Mobi if you want some more details on what you have to start. Tuo laskeutumisalustakin on vähän kärsinyt. Joo. Mennäänkö johonkin tiettyyn vai niinku vaan ympäri? Me tutkitaan. Okay.
huumeita pöydällä. Hyvin, hyvin alkaa. Joo. No, vaikka tämä päällisin puoli näyttää vähän epäluotettavalta, niin kyllä tää varmaan tota... Täällä ihmiset tekee työtä sydämellänsä ja silleen... Niin. Se on tosiaan niinku... Se on vaan raunioitunut avaruusasema. Okei, nää roskakasat kyllä saa nyt vähän epäileen sitä, että niinku, jos tarvitsisin täältä palveluita, niin tota, onko sitten, tuleeko siitä vaan enemmän ongelmia, terveysongelmia? Joo, niin tässä on, ei toi vaan... Tänne näin, niin pääsee niihin pahamaineisiin hisseihin. Pahamaineisiin? No niistä on... Halutaanko me pahamaineisiin hisseihin? Ei oo vaihtoehtoja hirveesti. Aaaa, niin hetkinen. Grimhex. Joo, Green Imperial. Aivan. Ja Main Concourse on tossa. Tossa vaan kuoli toi valotaulu, niin oli silleen... Joo. Tietää, missä se nimi on. Sitten vaan tutkimaan paikkoja. Okei, hisseistä ei tapahtunut mitään outoa. Ei, onneksi niitä on... Ei tällä kertaa. Muutama tota noin niinku versio aikaa korjata. Paikallinen juottola. Kuka epäilyttävää tää paikka on sun mielestä 1-10 asteikolla? 7. Voiko tästä tippua? Eiköhän. En kokeile. Se on tuota huolestuttava. Tässä on... Joo, tässä on tää hakkerien mesta. Tässä on näitä hakkerointijuttuja, mitä sä nykyään... Jostain syystä niistä löytyy luuteista, mutta ei enää voi tästä ostaa. Okei. Ei voi pelata. Hei, Paari Mikko, eikö täällä saa juotavaa? Toimikohan... Sä oot edelleen tuolla. Niin joo, toimikohan paarimikot tässä pelissä. Tässä versiossa. Ne on monta kertaa toiminut ja monta kertaa ne on rikottu, että... Vai nyt se tekee sitä vasta? Jotain aina jännää, että toimiiko paarimikko oikeesti. Ei, nyt se otti sen takaisin. Anna se minulle. Ai ei. Se teki sen itse. Nyt se pisti sen pöydän takaisin. Remove your helmet to eat or drink. Ah, removeaisin jos inventaario vastaisi. Ja mitä? Että tossa oli vaan tulee, että remove your helmet to eat or drink. Ja vaan silleen yritän, mutta peli ei vastaa minun kommentoihini. Mä yleensä klikkaan tota inventorin tyhjää osaa ja sitten mä valitsen sen esineen päästä. No mä voin juoda. Joo, sillä se toimii itse. Ei! Joko sä pöltit sen? Joo. Ei mä juuri sain tän pois. Hyvä. Sä saat sen. Mä tilaan uuden itselleni. Screwdriver. Kiitos.
Nyt se miettii, miten se tehtiin. Okei, ei mitään kiirettä parinikko. No, tää on oikeesti aika suppea onneksi. Oi, kyllä mä pystyn eksyyn pienemmässäkin alueessa. Joo. Sä löysit vaatekaava. Joo. Oi, hienoja vaatteita. Mut joo, tulen sovittelemaan sitten omalla ajalla. Mitä täällä on? Jonkun varmaan kaupanpitäjän asunto. Niin. Voi pitää 247 tän auki. Terragazette. Onks enää, pitäskö enää vuonna 3000 olla paperisia? Tai lehtiä? Tosin en mä tiedä, onko toi paperia vai onko se jotain niinku muovia esimerkiksi. Ehkä se on joku semmonen tommonen niinku lehtimäinen, mihin sit niinku voi tulla aina niinku uusin lehti siihen samaan. Niin, päivityksiä. Niin, siis silleen, että toi on jotain ikään kuin joku tommonen näyttö. Joo, näin taida olla kuitenkaan, että... Mut vaikea sanoa. Onhan nykyäänkin vielä kirjoja ja silleen... Täällä on ihan hienon näköisiä vaatteita. Pitää tulla ostokselle. En uskalla istua tuoleihin, jään niihin kuitenkin jumiin. Se on ihan turvallinen ajattelu. Joo, tässä pelissä oppii sellaiset asiat nopeasti. Voit tehdä asioita, mutta ei kannata. Tässä on hyvät merkinnät. Joo. Jäätyis me täällä jo? Ei. Tää todellakin vaikuttaa siltä, että täältä tulee jotain päähän. Tässä on vielä tämmönen ruksikin. Niin. Oh no. No minä menen ensin. Sä voit sitten peruuttaa, jos mä kuolen. No kuinka epäilyttävältä tää nyt vaikuttaa 90 asteikolla? No tää on... 9. Hello. Ei, minulla mitään sakkoja ole. No, tää on sitten niin tää asuin... Tää on vähän erilainen hotelli kuin mitä niinku siellä... Siinä ja muilla planeetoilla. Tästä voi yrittää painaa näitä nappeja, mutta... Joo, ei ne avaudu, mutta sitten tietysti jos sä lokkaa tulos täällä näin, niin... Joo, mä haluan joutua tähän. Joo. Tässä ei voi hyöpyä. Pääsit sentään ylös istuttua siellä. No joo, mä kans mietin, että oliko tää nyt taas virhe. Hetken oli sellainen, ei mä painoista nappia. Se on asuttu asema, niin voi periaatteessa lukata sitten ulos. Niin. Joo. Joo, ja ei se aina joka kerta pukaa. Hei, tänne pääsee. Joo. Aa, täällä on jotain piirustuksia vähän söpöjä. Use your noodle. Noodle hirviö. Mitä tossa luki? Use your noodle. Joo. Eli onks tää nyt graffiittitaiteilijan kämppä? Ehkä. That's okay. Tap to unlock. Mä haluan. Sitä ei pysty käyttämään. Pää!
password, tuossa lukee, toi on peruskeltaisella muistilapulla laitteen vieressä. Missä? Tossa. No, kohta kun mä siirryn, niin pääst kattoo. Tossa noin, jo seinässä. Silleen vähän niinku näytön vieressä. Joo. Siinä missä sitä tarvitaan. Niin, totta. Tännekin menee nuoli. Vähän joka paikkaan osoittaa kyllä nuoli. Tää on joku kauppa. Joo, eli tää on alusten osien kauppa, että täältä mä ostin sen niinku... Hi. Military Drive-in. Tässä on yksi seinä. Ainakin seinällä tää. Tää, tänne voi myydä niinku materiaalia. Okei, tää myy recycled materiaalia. Ainakin kierrätettyä tavaraa ja... Tässä on niinku vieressäni. Alusten osille niinku toi pääte. Joo. Joo, mä kattelin kanssa, että jos päivittää alusta, niin jos haluaa joku tietyn osan, niin pitää vähän katsoa, että missä sitä myydään. Mut vielä mä en ostanut mitään erikoista muuta kuin niitä asepäivityksiä vähän. Nää kaikki osat on aika tarkasti mallinnettu, että... Joo, se on kyllä mun mielestä hienoa tässä pelissä, että ne on niinku... Jotenkin niinku... Silleen tosi huolella tehty. Se on varmaan toi CryEngine... Uskottavasti. Eli Lumberyard on valittu just sen takia, että sillä pystyy niinku tekemään... pystyy aika high poly... asioita niinku näyttämään. Joo. Mut jotenkin... Tosi semmonen niinku ilo pelata tämmöstä peliä, jossa on... Niin jotenkin huolella... Craftattu. Jos nyt unohdetaan kaikki bugit ja semmoset, mutta siis silleen, että miltä täällä niinku... Näyttää ja kuulostaa ja tälleen. Kyllä. Pistetty vaivaa hyvin pitkään, että... Sulje tulee osastolle. Tässä on muuten paikallinen ase- ja panssarikauppa. Ja voimme mennä sulje tulee osastolle kyllä. Joo, siis siellä on niinku tyhjiö. Joo. Täytyy vaan varmistaa, että on kypärä päässä. Myös pelin mielestä. Body system, sulla näyttäisi olevan kypärä päässä. Samoin. Täältähän voi mun mielestä... Joo, Second Lifea pystyy ostamaan tästä näin. Second Lifea? Se on se... Juurikin se paikattu... Niin sitä paikattu, okei, joo. Second Life Undersuit. 800 avaruuskrediittiä pitää maksaa sitten Undersuitista. No tässä on niinkun avaruustaistelua, oli sitten mercenary. Security work. Tässä on yksi bunkkeritehtävä niinkun, missä pitäisi mennä bunkkeriin ampua ne terroristit. Millä nimellä se on? Okei, tossa se on se tukikohta. Meinasin mennä ohi. Okei, eli... Ei ammuta valkoisia turvallisuustyyppejä. Niin, no mä en tiedä mikä värisiä ne on, mutta ne on semmosia vaaleita. Mä huikkaan, että minkälaisia ne... Niillä on muun muassa sukkahousut päässä niillä terroristeilla, että siitä niinku tunnistaa sinne. Okei, kiva. Tässä on hissi. Painan sublevel ykkönen. Siellä heti ne taistelee. Tossa näkyy, että 9/10 hostiilia remaining. Jep. Otetaan varovaisesti.
tossa joku sininen, sinivalkoinen tyyppi oikealla. Tää kääntyy jatkuu oikealle. Tää käytävä. Siihen seis. Tossa on ainakin vihreällä merkillä varmaan toi turvallisuusvartija. Joo. Okei, eli ei ammuta vihreältä merkillä olevaa. Kauempana on porukka. Tää suojattais tänne. Oikealla. Joo, eli niillä on purppuraa. Purppuraviitat. Tässä ihan rauhassa. Onneksi lörpöttelee tosi paljon. Katsotaan vaikka ristiin. Näitähän spavnaa. Täällä on spavnausklosetteja, mistä spavnaa. Okei, oikealla. Lisää noita. Eli niissä ei ole markkeri. Joo. Eli kun oikealla oli spavnausklosetti, niin sitä spavnattiin lisää. Ja... Ota. Alas. Tulee ylös. Eliminate target, joo. Sitten tulee portaita alas viimeiset oikealla. Viimeiset kolme, joo. Kannattaa. No joo. Okei, kuoli. Dude. Se oli siinä. Täällä on aarearkkuja. Aarearkkuja? Okei. Joo, aarearkkuja. Et siitä vaan etsimään sitten. Eli nyt on... puoli tuntia aikaa. Okei. Jes. Eiköhän me... Puoli tuntia ihan hyvä. Eiköhän me aleta niinku... Okei. Mulle tapahtui jotain hassua. Okei. Okei, mä... Mitä? Mä meen aluksesta läpi. Okei. Eli Horizon Vision Centerissä olisi tämmönen PTR Buggy Track Racing. Joo. Noin. Olet vielä perässä. Joo. Joo, niin tää on tämmönen... Tässä pelissä ei viitti juosta kovin lähellä, kun sitten sit tulee joku laki ja sitten törmää ja... Joo, sitten törmäillään. Mut joo, tää on tämmönen expo-sentteri, missä niitä virtuaalimessuja on tosiaan ja... Ja siinä on toi Convention Hall. Niin, muistaakseni siellä pitäisi olla niinku toi autoareena, niin... Sitten, joo. Silloin kun ei oo messuja. Mitäs täällä on? Helmettiä. Ei muuta kuin lähdetään ajamaan. Joo, mulla on 3 minuuttia jäljellä. Siitä vaan autoja huristamaan. Joo, siinä vähän kesti niinku tossa siirtymisessä. Joo. Uusta saa powerit päälle. Tyyli. Vääh! X-stä jarruttaa sitä.
Kuka tarvii jarrua? En mä mutta vaan tiedä. Ihan hyvä pointti. En pysy tiellä. Mä tykkään tosta third personista ajaa itseasiassa. Se on joo, ehkä taas kerran hivenen parempaa. Joo, helpompaa sillä. Jos mä tykkään sitä kaivoskärryäkin ajaa third personista. Mut tääkin on sellainen, että yhtenä päivänä vaan RSI kertoi, että he tekevät tällaisen. Se on sellainen, että mitä ihmettä. Aha, slaidataan vai. Joo, kieltämättä tää on tietenkin juuri sitä, mitä tää peli kaipasi. Niin, nimenomaan. Ei parempia servereitä vaan. Niin. Moi ei. Nyt mäkin, mä mäkin törmään. Sulla auto tulessa. Ei. Oho. Mistä tää hyppää? Mitä? Miksi mulla on tämmönen... Miksi mulla on tämmönen hirveä spottilaitti tässä? Onks mun auto tulossa? Ei kai. Ei kai se noin pienestä. No, ei huolestua tästä nyt. Mä onnistuin ajamaan. Miten sitä hyppyytystä pitäis mennä? Tarpeeksi vauhtia? Tarpeeksi vauhtia varmaan. Tähän vaan niinku jatkuu ja jatkuu. Nyt mä oon jossain tunnelissa. What? Tää mä ajattelin, että tää on semmonen rata, jota mennään, tiedäkö, silleen kierroksia. Ehkä tää on ilmeisesti vähän pidempi. Varustaa mun autoa tiellä. Ei pelota yhtään. Mä nauraan tänne, kun mä yritän ohjata. Joo, ei. Mihin mä lähdin viimeksi? Lähdinkö mä tänne suuntaan sitten? Sitten täytyisi joku boosti olla varmaan. Niin, mä kans mietin, missä on niinku boostinäppäin tähän. Noniin, tämä vielä. Yksi kerta. Noniin, nyt. Ei ihan. Ei, kyllä siihen tarvii olla joku juttu. Jokinlainen taito, mitä minulla ei ole. Tai siis, että mä menen niinku tallapohjassa, ettei se... Niin, totta. No, nää on sähköautoja, että... Niin, et en mä tiedä, mistä siinä saisi niinku enemmän vauhtia. Mut niin, mähän kerroin, että kun mä juuri ajoin siinä Zomboidissakin silleen pikkusen jotain yhtä kylmästä päin tai muuta, niin no. Tää on ihan turvallista varmasti. Joo, ihan varmasti. Olla kyydissä. Meillä on auto tulessa. Nyt me kuoltiin. Siis... Miksi se sitten tulee? Okei. Okay. Tää on hyvä lopetus. Tää on hyvä lopetus. Joo. Noniin.